muitakin ongelmia. Joo, tässähän loistava maalintekopaikka avautumassa. Brygman heittää vähän tommosen puolittaisen tosta sinne maalille huonosta kulmasta vielä. Ja sit Riihinen epäonnikas tossa, ettei osu kiekko. Ja siitä aukee toi 2-1 ja loistavasti merellä pelaa ton tilanteen. Ja Leivitsi apuu suoraan syötöstä puikoista sisään, ettei sinne Partosakille hirveesti jää. Totta kai kaikki kiekot on aina otettavissa, mutta loistavasti pelattu ylivoimahyökkäys Tapparalle. Mutta lähtee just siitä, mistä puhuimme. Lars Brygman, yksi heistä, jota upeasti rakentaa. Seppälä täytyy nostaa kyniin hienosti ensin kiekolle ja käyttää ihan perusjuttuja, käyttää tuon maalisuojan ja saa siitä ensimmäiselle syötölle ajan ja sitten Lehterälle pystyy ja kuinka hieno oli Lehterän haltuunotto tuossa ja vähän jää kiekko jalalle, kaivaa sen sieltä mukaan, kääntää Tanukselle, niin kuin Pesi tuossa sanoi erän aikana, että tuossa Lehterän syöttämisessä se, että hän näkee ja pystyy syöttämään, mutta osaa myös käyttää noissa syötössä voimaa oikealla tavalla. Että oikein oli vähän eteen heitetty kiekko, mutta silloin kun tulee tuommoinen paikka, mihin se heität, niin semmoisella... Hän pelaa yli rohkeasti tuossa viivan pinnassa ja siitä tulee se menetys ja Tappara pääsee kontraamaan tuosta hyvällä vauhdilla ja loistavaa ajo Jürgensiltä, niin kuin Parska hyvin otti tuolla koppia selostamossa, että ei ehkä odottanutkaan Killinen tossa, että toi Jürgens ajaa noin vahvasti tuolta taustalta tuonne maalille, mutta erittäin hieno passi Merelältä jälleen kerran tuohon, että kyllä Merelä on syttynyt tähän peliin, niin kuin näihin muihinkin finaaleihin, niin on kyllä niin kuin halu ratkoa noita pelejä, jos puhuttiin, että Savinaisella on sitä, niin kyllä Merelä lähtee. Joo, no ensin tässä Vileeni, niin kuin hienot hyvät liikkeet, rohkeet, taitavat viivassa, saa siitä harhautettua pelaaja karistettua niskastaan ja sen jälkeen kiekko liikkuu. Tappara ottaa aika hyvin ton viivasyötön tosta niinku helpon pois, et peli kanssa joutuu pelaamaan näitä poikkikentää, ne on tota vähän vaikeampia syöttöjä aina, mut nyt saa Ikonen hyvin houkuteltua rauhalla tonne, kääntää Vilenille ja sen jälkeen toi Jämsenin maski, mistä Arska jo puhutua selostamossa ja siinä on tosiaan oli vähän niinku kahdessa kerroksessakin maskia ja Vilenin erinomainen laukaus sille puolelle, mistä tavallaan Heliäkö joutuu väärältä puolelta etsiä sitä kiekkoa ja oikea-aikainen laukaus, oikea-aikainen maski ja tosta noin niin erittäin... Kun pääsi, niin näittekö tämän tulevan? Ben Blatt? No Ari Wallin voi varmaan näki, kun Blatt teki vähän tommoset Ari Wallinit sieltä, että loistava haasto. Toi on vaikea hyökkääjälle, kun se tulee tuonne viivaan aloituksesta kiekko, se hyökkääjä haluaa tulla blokkaa sitä vetoa. Vladi loistavasti harhauttaa sen hyökkääjä ajaa maalin, mutta ei missään nimessä olisi saanut mennä kyllä sisään tää veto. Et nyt jos Helianko on ollut loistava läpi koko playerit, niin tää on kyllä semmonen kiekko, mikä pitäisi ottaa kiinni ehdottomasti. Fantastinen työ tässä osumassa ja monta muutakin hyvää asiaa. Joo, ja sitten kun on puhuttu siitä, että peli kanssa, jos meinaa Tappara voittaa, niin se erikoistilanne pelaaminen täytyy saada kuntoon. Ensin Tappu, tärkeät jäähyt, ja sen jälkeen tuo Jasekin työ tuonne ränniin, ottaa kiekko siirtää tuohon Roineille sivuun, joka pelaa Kangasniemelle, ja Brygmanin maski tuo maali edessä. Todellakin nyt mennään niin kuin maalivahdin eteen sillä, ettei näe sitä laukausta, ja Kangasniemen upea kunto. Tämä kauden ja kevät tuossa noin kiinni. Se on hyvä, ja yhtään välimatkaa tuohon, että pääsee niin kuin pelikaspakin kautteen. Savinainen jyskytään Topias Vileniä vastaan. Lehterä jää pinnassa. Tuolla keskellään puolelle Ben Thomas ja joutuu vähän luistelun kilpailu. Pelikas tulee koko kerralla nyt vastaan! Tuo Jämse! Virittää tuuletusta ja vie pelikassin 4-3 johtoon. Nopea kääntö ja Jämse virittää sellaisia säveliä, että nyt alkaa kuulua valssia Lahden torilla. 4-4-4-14 pelattu ottelun kolmatta erää ja Pelikas tekee käsittämättömän nousun johtoon. Kyllä, toi viivalla kova kamppaus, se menee Lehterän nurin, selkeä törkätään kiekkoon keskellä. Thomas pää häviää luistelukilpailua siinä ja tästä tilanne tulee uudestaan. Siinä Thomas on 3-2, tuossa pelikassa piti vaan voittaa kiekko, se tehtiin selkeä. Hieno, mahtava syöttö, kuka siinä on syöttämässä, itse kun olen sitä kunnostanut tähän. Mutta Jämsenin taas, toi Jämsenin ampuu kyllä tosta kohtaa ylivoimalla. Nyt ollaan vastaajoukkueessa laatulaukauksia koko ajan tuonne ihan putken alle ja heille ei ole mitään mahdollista. Hirva. Katsoo, mitä Tappara pelaaja tekee. Ja Jasek Lehterä, se pari jatkaa. Lehterä ottaa jälleen, on jälläkin, hakee paikalla ulkoa blokista ulos. Venäjä tulee kiekkoon, sekunnit rullaavat. Minä viivaan Kivilälle, viimeinen sekunti! Tappara 4-4, sekunti kellossa, Ari Valois!
koska tästä näytelmästä herranen aika! Aika dramaattinen peli. Kolmella Tappara johtoon 8-5 saa pelattu sen jälkeen. Pelikaasilla on yhdessä takaisin johtoon. Ja sit tästä vielä ollut pelin ohitteen, mutta vielä toi tuo kemiläisen loppujääri. Saminainen. Onko Veu Saminainen, joka pistää lavan väliin? Kävikö samanlainen tsekä taas vai? Ja mitäs nyt, katsotaanko siellä vielä mikä on aikaa, jos on maalisoin. Kukapa muukaan kuin Veli-Matti Saminainen. Mutta siellä vielä tarkistellaan. Siellä katsotaan varmasti niin maailmallinen häirintää. Tässä tilanteessahan ei voi enää haastaa, kun ollaan näin lopussa eikä myöskään jatkoajalla. Mutta tuomarit katsovat kaikkensa. Saminainen on siellä alueella, joten nyt varmasti katsotaan se viimeinenkin juttu vielä. Onko tämä maali hyvä? Onko draama isolla draalla? Nyt on! Siellä on! Ja jatkoa, että kafe tulla tosta noin ja ruvetaan katsoa jatkoa. Nyt tulee virallinen tuomio. Kiekko keskellä, neljä. Maalintekijä! Hei, Matti Saminainen! Mitä se tuo maali edessä seisoo, kun ei sieltä tehdä ikinä maaleja? Eli... Aivan käsittämätön näytelmä viidennessä ottelussa. Siellä taisi äsken näyttää Niemelä challengea, mutta ei saa tässä vaiheessa niin. Tässä vaiheessa se menee nimenomaan niin, että... ...hyökkäykseen Jyrkäs viivassa. Laukaus lähtee Patrikalle, torjuu eteen! Suomen mestaruus ratkeaa tähän maaliin! Jyrkäsin laukaus ulos! Ja Tappara on Suomen mestari keväällä 2023! Se voittaa finaalisarjan viidennen! Niin kuin puhuttiin siinä meidän pikkuturkkauksessa herran taululla, toimituksia maalille ja sieltä sitä hakataan sisään ja niin ja siinä kävi Davidson ekonan kiekossa, pistää etukulmasta sisään.